tiedettä. Ja faktoja, kiitos. Tervetuloa Tiedetuuttiin. Tänään teemme näkymättömästä säteilystä näkyvää. Viime jaksossa puhuimme yhdestä ihmiselle haitallisesta säteilystä, näkymättömästä raadonista. Mutta kyllä sekin saadaan näkyväksi. Mutta miten? No siihen tarvitaan jonkinlainen hiukkasilmaisin, vaikka Geiger-mittari, taikka gammakamera tai sumukammio. Ja CERNissähän on suurin ja tarkin ja kaunein, se on maan alla valtava rinkula ja se näkee hiukkaset tosi hyvin. Mutta kaikki säteilyhän ei ole vaarallista ees, ainoastaan ionisoiva säteily on vaarallista. Mikä sitten on vaaratonta säteilyä? No vaikka ihan näkyvä valo ja infrapunasäteily ja radioaallot. No entäs ne vaaralliset säteilyt, eikö niitä sitten kannata tehdä näkyviksi? Joo, kannattaa ja senhän voi tehdä jopa kotikonstein, nimittäin sumukammion voi rakentaa kotona ihan ilman mitään rakettitiedettä. Missä on rakennusohjeet? Eiköhän toi Kerttuli osaa kertoa meille tuolla fysiikan laitoksella. Siihen tarvitaan tiivis laatikko, jäitä ja liuotinta. Eli meillä on tämmöinen laatikko, jossa on muovinen läpinäkyvä yläosa ja metallinen alaosa. Ja nyt lisäksi tarvitaan tänne laatikon sisälle tämmöinen imevä kangas, johon me voidaan se liuotin laittaa. Ja se kangas kiinnitetään tänne käytännöllisesti isoilla magneeteilla. Noin. Sen jälkeen tänne ruiskastaan liuotinta, isopropanolia. Noin. Annetaan vähän imeytyä. Ja sitten laitetaan laatikko tähän päälle ja suljetaan se tiiviisti ruuveilla. Noin. Sitten käynnistetään kone sillä tavalla, että laitetaan jääpalikat tänne kammion alle. Eli nostetaan tämä hetkeksi pois tästä Styrox-alustalta. Ja otetaan esiin kuivajäätä. Tämä on jäädytettyä hiilidioksidia, joka on normaalia jäätä paljon kylmempää. Laitetaan ne jääpalikat tähän Styroxin päälle. Noin. Ja sumukammio siihen päälle. Ja sitten odotellaan vaan hetki, että se lähtee käyntiin. Katsotaan, nyt siellä varmaan rupeaa näkymään jotain. Katos tuolla. Tuolla niitä on taustasäteilyn aiheuttamia viiruja. Onko tuolla raadonia nyt? Raadonia on ja myoneita kosmisesta säteilystä ja muuta semmoista. On se aika ihmeellistä, että tällöin kotikonsteen voi saada vaarallista säteilyä näkyväksi. Vaikka tämä nyt ei niin vaarallista säteilyä olekaan, kun se on tuommoista luonnon omaa taustasäteilyä. Mutta vaarallista säteilyä on semmoinen, mihin altistutaan runsaasti ja ei välitetä sen riskeistä. Ai niin kuin auringon säteilyä. No esimerkiksi just niin. Kiitos yli-insinööri Helaritta. Ole hyvä. Voisiko radioaaltojakin nähdä jotenkin? No nähdä, ainakin kuulla voi. Pane radion päälle, sieltä kuuluu. Parempi. Joo, radioaaltoja kannattaa enemmän kuunnella. Ja näkyvää valoa voi katsoa, tämmöinen yleissääntöinen. Infrapunaan voi kokea saunassa.